Lämpimästi tervetuloa munkin puolesta. Seuraava reilu tunti tosiaan keskustellaan itsensä johtamisesta ja ajan hallinnasta. Ja täällä päässä tosiaan Leo Stranius. Mä toimin työkseni tämmöisen Third Rock-nimisen yrityksen toimitusjohtajana. Tällä hetkellä olen nyt kohta pari vuotta edistänyt yritysten erilaisten organisaatioiden vastuullisuustyötä. Mulla on taustaa tuolta ympäristöjärjestö- ja kansalaisjärjestökentältä paljonkin, eli se on varmaan yksi sitten tulokulma tänään, että olen toiminut Luontoliiton, Suomen luonnonsuojeluliiton ja sitten semmoisen Kansalaisareena-nimisen järjestöjen toiminnanjohtajana ja erilaisissa asiantuntijatehtävissä. Mä oon myös täällä Helsingissä kaupunginvaltuutettuna toimin ja sitten pyöritän kahden pienehkön lapsen tämmöistä kotiarkea ja harrastan liikuntaa ja kuuntelen ja luen kirjoja ja on kaikenlaista aktiviteettia, niin tässä kyllä kovastikin sitten tulee mietittyä näitä itsensä johtamisen ja ajanhallinnan teemoja. Mulla on koulutustausta, mä oon hallintotieteilijä, hallintotieteiden maisteri, eli tavallaan tämmöinen yksityiset julkiset organisaatiot, niiden johtaminen, et teoriassa kyllä tämä itsensä johtaminen ajanhallintateema on kovinkin tuttua, mutta tänään ehkä erityisesti kuitenkin katsotaan tätä itsensä johtamisen teemaa vähän tämmöisten, tai mä haluan tarkastella sitä ihan käytännöllisten kokemusten kautta. Mä oon kirjoittanut nytten hiljattain tuossa viime vuoden ja tämän vuoden alussa tämmöisen kirjan Tehokkuuden taika, ja se ilmestyy tuossa 1.1.2022, niin sieltä voi sitten aikanaan lukea lisää. Samoin kun oon tuohon blogiin kirjoittanut paljon näistä ajanhallinnan itsensä johtamisen teemoista. Ja nyt tietysti siis kysymys, että miksi ihmeessä mä oon pitämässä teille jotain ajanhallintaluentoa, niin juontaa ehkä juurensa siitä, että mä itse olin aikanaan semmoisessa tilanteessa, että mä olin koko päivä töissä Espoossa tietoliikennealalla, sitten mä tein näitä mun yliopisto-opiskeluita Tampereelle, sitten töiden puolesta mä tein semmoista johtamistaidon erikoisammattitutkintoa myös, ja sitten mä tulin vielä valituksi Maan ystävät-nimisen järjestön toimariksi, ja sitten alkoikin olemaan tilanne, että oli niin paljon niitä liikkuvia osia siinä omassa arjessa, että piti oikeastaan valita, että hei, että haluanko mä yksi polttaa itteni loppuun, kaksi, haluaisinko mä ehkä vähän downshiftata, että säästellä itseensä, ja sitten kolmas vaihtoehto, mihin mä päädyin ehkä, oli se, että ei, että tässä täytyy ottaa niinkö tavallaan tämmöinen hallinnan tunne näihin ajatuksiin, että saa tehdä mielekkäitä merkityksellisiä asioita, niin se vaatii semmoista itsensä johtamista, ja erityisesti kun tiedetään, että tämmöinen ehkä haitallinen stressi, niin se ei niinkään synny siitä, että onko paljon vai vähän tekemistä, vaan enemmän siitä, että onko hallinnan tunne niihin tekemisiin vai ei. Ja niin mä ajattelin, että mä alan kasvattamaan tätä omaa hallinnan tunnetta ja itseni johtamista, ja aloin kirjoittelemaan siitä blogiin, ja sitten kävikin niin, että kaverit alkoivat kyselemään, että hei, tulee Leo pitämään meille ajanhallintavalmennusta ja itsensä johtamisen kursseja, niin mä oon päätynyt sitten tässä kaiken muun ohella myöskin tämmöisiä luentoja pitämään. Oikeastaan mä haluaisin aloittaa sillä, että tavallaan kun mietitään sitä itsensä johtamista, niin lopulta niin kuin sen onnistumisen kannalta tärkeitä ei ole ne asiat, joita tekee silloin tällöin. Tärkeitä on ne asiat, joita tekee säännöllisesti. Et se on vähän niin, että ei ole niin väliä, että mitä nyt sattuu joulun ja uuden vuoden välissä syömään, vaan olennaista on se, mitä syö sen uuden vuoden ja joulun välissä. Että aina voi tietysti tehdä niinkö hetkellisiä ryhtiliikkeitä tai jotain muuta, mutta kyllä lopulta ratkaisee se tietty niinkö rutiininomaisuus, pitkäjänteisyys, säännöllisyys, jolloin ne asiat kumuloituu ja lopulta käy sit niin, että se aika ei työskentelekään sua vastaan, vaan sun puolesta enemmän, eli semmoinen niinkö pienin askelin pikkuhiljaa, niin kyllä toimii mun kokemuksen mukaan tässä ajanhallinnassa.
tosi hyvin. Ja ehkä vielä tähän niin kuin myöskin semmoisena disclaimerina ja muistutuksena, että nyt mä tosi paljon puhun myös siitä niin kuin omasta kokemuksesta käsin, mikä toimii mulla, niin sehän tarkoittaa, että ne ei välttämättä toimi teillä, että tarkastelkaa sitä omaa tilannetta sitä kautta, että mikä tuntuu juurikin niin kuin omimmalta. Osa näistä mun jutuista voi mennä, että ne menee tosi ohi teidän elämäntilanteen näkökulmasta ja osa sitten ehkä toimii. Ja kun teette muistiinpanoja, niin älkää kirjoittako suinkaan sitä, mitä mä täällä sanon, vaan kirjoittakaa ennen kaikkea ylös niitä teidän omia ajatuksia, mitä teille tulee mieleen, niin se vahvistaa, mutta nämä materiaalit kyllä saatte, mitä tässä on. Mutta se niin kuin, tavallaan säännöllinen, pitkäjänteinen tekeminen, että niin kuin joskus Aristoteleen suuhun on kai laitettu se sitaatti, että erinomaisuus ei ole teko, vaan tapa, mutta niin Aristoteles ei ole kai kuitenkaan tosiasiallisesti sanonut, mutta se on kuitenkin ehkä ihan hyvä ohjenuora tässäkin. Ja miten sitten niitä tapoja voi luoda, kun itsensä johtamiseen tarttuu, niin ehkä yksi semmoinen helpoimpia asioita, miten luoda tapoja, on niin kiinnittää se tekeminen johonkin muuhun. Ja tässä on nyt tämmöinen esimerkki, vähän tämmöinen kuntoilullinen tai urheilullinen lähestymistapa, mutta varmasti saatte ajatuksesta kiinni, että aina kun käy vessassa, niin sitten samalla tekee 20 kyykkyä, tai kun laittaa telkkarin päälle, niin sitten pitääkin minuutin lankussa ja niin edelleen. Ja tämä on ollut mulla yksi semmoinen tosi hyvä keino, kun mä vaikka harrastan liikuntaa, juoksen paljon, ja sitten mä oon tietysti niitä tyyppejä, joka on, että no venyttely, ei se kuulu mulle, ja sitten iän myötä on kuitenkin huomannut, että hupsista ne pohkeet tai reidet alkaakin olemaan jumissa, niin mä oon vaikka kiinnittänyt semmoisen tavan itselleni, että joka kerta kun mä pesen hampaita tai ajan partaa, niin mä siinä samalla venyttelen pohkeita ja reisiä, ja niin vaan se on kummasti auttanut, että juoksusta palautuukin paremmin eikä ole kipuja. Tai sitten mä oon ehkä äänikirjojen kuuntelu on ollut mulla yksi viime vuosien semmoinen todella iso merkittävä innovaatio, että nykyään aina kun mulla on vähänkin aikaa, niin mä en avaakaan uutisia tai sähköposteja tai sosiaalisen median kanavia, vaan mä laitan äänikirjan päälle. Tai mieluummin kun mä katsoisin jotain sarjoja, niin sitten mä kuuntelenkin tai luen kirjoja, niin se on ollut itsellä kovin niin kuin hyvä. Mutta tapojen luomisessa keskeinen elementti on se, että kannattaa kiinnittää niitä johonkin myös muihin tekemisiin ja sitten tehdä päivittäin säännöllisesti niitä, että se, että asioista tulee tapoja, rutiineja, niin siinä kestää tyypillisesti semmoinen 30-90 päivää pitää päivittäin tehdä, että siinä ensin on semmoista manuaaliohjausta, että täytyy aika paljonkin tsempata, kiinnittää huomiota siihen, mutta sitten kun siitä tulee automaatio, mä oon esimerkiksi nyt tehnyt olisiko 491 päivää putkeen joka aamu semmoisen pienen 7 minuutin lihaskuntotreenin myöskin kotona, ja kun sitä on tehnyt sen 490 päivää, niin voi sanoa, että se on aika vahva ja selkeä rutiini, ja 7 minuuttia aamuisin löytyy ihan hyvin sille, että olisi oikeastaan vaikea luopua siitä tavasta. Ihan samalla lailla kuin joku äänikirjojen kuuntelustakin on tullut itselle nyt tämmöinen vahva tapa. No, mitä mä ajattelin tässä seuraavan tunnin aikana vähän käydä läpi, niin 5 ajatusta ajanhallinnasta ensinnäkin, sitten tämmöinen 3 askeleen malli asioiden hallintaan, tosi simppeleitä ja perusjuttuja, sitten vähän sitä, että miten sitä päivää kannattaa rytmittää, aamua, iltapäivää ja iltaa, varsinkin näin koronapandemia-aikana, etätyöaikana, niin tosi olennaista myös nämä päivien rytmitys, että kaikki ei ole vaan semmoista yhtenäistä mössöä, kun varsinaisia siirtymiä ei välttämättä koko ajan tuukkaan, miten aikaisemmin. Sitten saatte tehdä ihan lopuksi tämmöisen henkilökohtaisen suunnitelman, minkälaisia tapoja itsensä johtamisen malleja otatte käyttöön, ja ihan viimeiseksi mä lupaan vielä kertoa teille onnistumisen reseptin, että miten tämä homma hoidetaan kotiin.
Mutta tosiaan, kuten sanottu, esitelkää ittenne kysykää siellä chatissa, jos on jotain, että nyt tässä kohtaa ainakin voisin pysähtyä sen verran, että jos on jotain odotuksia tullut. Siellä on, mä näenkin, että konkreettisia työkaluja, no niitä tulee tuossa noin 3 askeleen mallin kautta toivottavasti. Ja olikohan täällä tämä niin kuin Teams-kokousputki niin, ja nämä siirtymät, niin se on kyllä yksi haasteellinen. Mä oon ottanut siinä itse nyt semmoisen käyttöön, että kokoukset olisi aina 25 minuuttia tai 50 minuuttia, eli että saa sen pienen biotauon ja siirtymän siihen väliin, niin se on tärkeä. Mutta se on tietysti kiinni siitä myös, että miten pitkälle itse pystyy niitä kokouksia tavallaan hallinnoimaan tai niiden ajankäyttöön, mutta että ei kannata ottaa koko ajan, niin kuin, että on yhteen putkeen sitä kokousta. Mutta hyviä pohdintoja jo teillä tässä vaiheessa siellä chatissa. Mut mennään tästä eteenpäin. 5 ajatusta ajanhallintaan. Ja ehkä niin kuin ensimmäisenä jotenkin haluan muistuttaa siitä, että aikahan on tämmöinen oikeudenmukainen resurssi. Et meillä on käytössä sitä kaikilla yhtä paljon. Et sitä on joka vuorokausi sen 24 tuntia tai joka viikko 168 tuntia ja niin vaan se raksuttaa eteenpäin, että se olennainen kysymys on juuri se niin kuin itsensä johtaminen tässä ajassa, että minkälaisia valintoja me tehdään. Meillähän on tiettyjä niin kuin fyysisiä tarpeita tietenkin, että osa siitä vuorokauden tunneista pitää käyttää lepoa ja nukkumiseen. Ja sitten meillä on tietysti, että me ollaan sitouduttu joidenkin sopimusten kautta antamaan sitä aikaa vaikka työnantajalle tai perheenjäsenille tai minne milloinkin. Mutta mua on havahduttanut semmoinen, että kun laskee tavallaan sitä viikon 168 tuntia ylipäätään, niin vaikka mä nukkuisin sen 8 tuntia vuorokaudessa, käyttäisin arkipäivisin töihin työmatkoineen vaikka 10 tuntia, sitten sen lisäksi vielä ruokailuihin, työmatkoihin ja ruokailuihin yhteensä 2 tuntia, niin mä olisin käyttänyt niistä viikon tunneista vasta 120 tuntia. Ja sitten jos tuohon lisää vaikka sen, että olisi lasten, puolison tai ystävien kanssa sekä tekisi kotitöitä molempia, pari tuntia joka ikinen päivä, niin siltikin mä oon käyttänyt vasta 148 tuntia, ja mulla olisi jäljellä vielä huimat 20 tuntia jokaiselle viikolle. Ja ton voi käyttää sitten vaikka harrastuksiin, liikuntaan, uuden tutkinnon hankkimiseen tai johonkin muuhun joka viikko. Siis kun ihmiset sanoo, että ei ole aikaa vaikka kuntoilla, niin itse asiassa kyllä on, että semmoinen, että sä olisit vaikka jossain täystriatlon kunnossa, niin vaatii tyyliin ehkä 10 tunnin viikoittaista kuntoilua. Mä itsekin liikun ja kuntoilen sen 10 tuntia viikossa tai ylikin itse asiassa. Tai ihan hyvin 20 tunnissa per viikko niin pystyy hankkimaan uuden tutkinnon, jos miettii ammatinvalintaa ja niin edelleen. Että tavallaan meillä on kyllä enemmän aikaa usein käytössä kuin me kuvitellaankaan, että ihmisethän käyttää sitä, että keskimäärin katsotaan televisiota reilu 3 tuntia ja sosiaalisessa mediassa ollaan yli 4 tuntia joka ikinen vuorokausi, että tavallaan sitä aikaa kyllä on, jos haluaa priorisoida eri tavoin. Tietenkin on tilanteita, jossa sitä ei ehkä sitten samalla lailla ole, mutta noin niin kuin yleisesti ottaen. No, pointti on siis, että aikaa ei voi hallita, jolloin se itsensä johtaminen nousee, ja sitten asiat laadullistuu ennen kaikkea silloin, kun ollaan läsnä samaan aikaan saman asian äärellä. Eli monesti on siis, ja varsinkin nyt korona-aikana, niin on hirveän ilmeistä, että monet istuu tämmöisissä luennoilla, webinaareissa tai kokouksissa ja sitten ne tekee kaikkea muuta kuin itse asiassa on läsnä siinä kokouksessa. Ja tavallaan mun ajatus ehkä on, että sen sijaan, että kokouksen aikana vaikka lukee sähköposteja, niin
ei ehkä kannata niin kuin jotenkin tuhlata sitä aikaansa niin, että et sitten häiritsee sitä vaikka sähköpostien tekemistä jollain kokousmetelillä, vaan että jos pitää kirjoittaa sähköposteja, niin sitten kannattaa keskittyä siihen. Ja sitten toisaalta, jos on kokouksessa, niin sitten on läsnä oikeasti siinä. Että te tiedätte jo kasvokkaiselta ajaltakin niitä kokouksia, missä aina jokainen vuorollaan vähän puhuu ja kaikki muut siellä koneen takana tekee sitten, mitä tekee. Ja tämä on niin kuin erityinen haaste korona-aikana ja tietysti se, että sitten siihen auttaa osin se, että pidetään kameroita päällä, niin tavallaan voi silloin niin kuin olla paremmin siinä läsnä, mutta sitten monillehan sopii kauhean hyvin se, että ollaan vaikka kävelemässä, että pystyy paremmin pitämään näin korona-aikana kävelykokouksia tai toisaalta tekemään vaikka jotain kotihommia, se parantaa joillekin sitä keskittymiskykyä ja niin edelleen, mutta että kyllä mä vahvasti suosittelen, että yhtä asiaa kerralla, että kun itse on pahimmillaan ollut huomannut tässä korona-aikana, että on vaikka 3 eri laitteella 3 eri kokouksessa yhtä aikaa, niin kyllähän se hajauttaa sitä keskittymistä ja suorituskyky aika pahasti ja laatu kyllä laskee. No mutta sitten niin kuin se toinen tärkeä elementti on, että kannattaa niin kuin suunnitelmallisesti tehdä asioita ja sitten tietenkin toteuttaa sitä suunnitelmaa, eli sopii mitä tehdään ja sitten tehdään mitä sovitaan. Ja come on, tämähän on nyt ihan niin kuin järjettömän itsestäänselvä asia, mutta mitä käytännössä tapahtuu, niin useinhan me feilataan nämä molemmat, että ensinnäkin se, että sovitaan mitä tehdään, niin saattaa olla silleen, että joku toinen vaikka tota niin, sanotaanko vaikka suomalaisessa kulttuurissa aika on aika semmoinen selkeä ja yksiselitteinen käsite, että sovitaan vaikka, että hei, tehdään tämän viikon loppuun mennessä, niin hetkinen, mitä siinä itse asiassa sovittiinkaan? Mikä on se tämän viikon loppuun mennessä? Oliko se perjantai kello 16.00 mennessä vai oliko se sunnuntai kello 24.00 mennessä? Et sovitaan eksaktisti, että hei, tämä vaikka alkaa kello 13.00 tämä tilaisuus, eikä joskus yhden aikoihin, mutta erityisesti niin kuin sitten vaikeaksi se menee, kun että hei, kirjoita tämä toimintakertomuksen pätkä, tämä tiedote tai lausunto tai tee näin, niin tavallaan tähän sopimiseen kannattaa käyttää aika paljonkin aikaa. Ja sitten tietysti se on sen jälkeen sitä, että sit pidetään ne lupaukset ja tehdään se, mitä sovitaan, että siihen varataan ennakkoon tarpeeksi aikaa, että useinhan sitten kun on sovittu, että tehdään tämän viikon loppuun mennessä, niin sitten joku palaa asiaan maanantaina tai vasta vaikka tiistaina, että hei, saaks mä vielä lisäaikaa tälle, ja niin se alkaa sitten tavallaan se hallinnan tunne murenemaan itse kullakin siinä, ja tilanne ei pysy enää samalla tavalla kasassa. Mutta tämä on niinku ihan tosi perusjuttu, että jos ei nää niinku, se, mitä niinku sovitaan ja sitten pidetään niitä lupauksia ole kunnossa, niin tästä juontaa siis tosi usein juurensa sit monet semmoiset niinku itsensä johtamiseen, kiireen tuntuun ja kaikkeen siihen liittyvät ongelmat, että kannattaa kiinnittää huomiota tähän näin. No sitten itsestäänselvää on, että kannattaa tehdä merkityksellisiä asioita, eli juuri jos joka aamu harmittaa tulla töihin tai tehdä sitä, mitä tekee, niin sitten sopii kysyä, että kannattaako semmoiseen työhön tullakaan. Ja nyt toki toivon, että te kun teette tärkeää ja merkityksellistä järjestötyötä useimmat siellä, niin toivottavasti huomennakin tulette töihin. Ja tämähän on osin tämmöistä ehkä etuoikeutettujen pohdintaa, mutta kaikki, jotka me tässä ollaan nyt tämän asian äärellä, niin ollaan kyllä sillä tavalla etuoikeutettuja, että vaikka me ei voitaiskaan nyt ihan työpaikkaa tai ammattia tai koulutustamme hetkessä vaihtaa, niin sanotaanko yli ajan, niin kun käytetään se vaikka parikymmentä tuntia viikoittain seuraavan muutaman vuoden aikana siihen asiaan, niin kyllä pystytään suuntaamaan sitä tekemistä semmoiseksi, että se on merkityksellistä. Itse mä oon käyttänyt vaikka semmoista pohdintaa, että mä joka vuosi teen tämmöisen listauksen, että mä kuvittelen tai ajattelen, että mitä jos tämä olisi mun niinkö elämäni viimeinen vuosi, että jostain syystä niinkö se elämä olisi sitten tämän seuraavan vuoden jälkeen tässä, niin mitä asioita minä haluaisin vielä seuraavan vuoden aikana tehdä. Ja sitten sit tavallaan
tulee tarkistettua se, että onko tekemässä sitä, mitä oikeasti todella, todella haluaa tehdä ja mihin oikeasti uskoo. No sitten kolmas pohdinta tähän, että tärkeät asiat, niin nehän kannattaa tehdä silloin vielä, kun niillä ei ole kiire. Minkä takia? No eikö tämä nyt ole ihan itsestäänselvä myös, että näin se kiire ja stressi ei häiritse silloin, kun ne panokset on kaikkein korkeimmat. Ja miten me kuitenkin sit usein toimitaan tässä tilanteessa, niin on vähän sillä tavalla, että jos tuossa pystyakselilla on se intensiteetti, millä me tehdään asioita, ja sitten täällä taas vaaka-akselilla, niin on se aika, ja kun täällä ajassa nolla vaikkapa saadaan joku, tai sovitaan joku tehtävä, että okei, että kirjoitetaanpas nyt se lausunto tai toimintakertomus tai mikä se milloinkin on, niin mitä yleensä silloin tapahtuu, niin on se, että no ei tapahdu yhtään mitään. Ja sitten oikeastaan kun huomataan, että se deadline lähestyy, niin sitten me nostetaan se tekemisen intensiteetti ihan tänne tappiin. Ja sitten usein huokastaan helpotuksesta, että no saatiin juuri ja juuri ennen deadlinea tehtyä. Ja monillahan se deadline on semmoinen niin kuin positiivinen pakko, että se kannustaa eteenpäin, mutta se on myös hyvin riskialtista, koska tuossa on aika monia mahdollisuuksia, että tuohon päälle tuleekin jotain vielä paljon tärkeämpää, sairastuu itse tai jotain muuta, jolloin se lupaus ei tulekaan pidetty ja se aikataulu alkaa sitten murenemaan käsiin, kun jättää asian viime tippaan. Samanlainen tapahan voisi olla se, että heti kun ajassa täällä nolla on sopinut jostain tehtävästä ja vaikka deadline olisi jossain tuolla kaukana edessä, niin tekee saman tien homman täysillä valmiiksi, niin se on hoidettu. Ja tämähän on ihan mahdoton ajatus meille kaikille siitä yksinkertaisesta syystä, että meillä on jo kaikkia muita sitoumuksia tälle hetkelle. Eli jos mä vaikka nyt aamulla on sopinut, että mä kirjoitan jonkun blogin tai kolumnin tuossa tulemaan, niin enhän mä voi sitä tehdä, koska mä oon sopinut Erjan kanssa, että mä oon täällä teidän kanssa tämän iltapäivän osan, jolloin tämä on yhtä mahdoton kuin tavallaan tämä viime tippaan jättäminen, koska siellä viime tipassa on myös ihan yhtä lailla niitä erilaisia muitakin asioita kuin vain se yksi. Jolloin siis se ilmeinen ratkaisuhan on se, että olisi kaikkein fiksuinta tietysti niin tehdä, että kun sopii jotain asioita, niin siinä omassa päivässä ja kalenterissa olisi niin väljää, että hyvin nopeasti pystyisi niin kuin käyttämään heti siihen jonkun verran aikaa. Sitten jättää vähän makkeutumaan se asia ja sitten rykästä se loppuun hyvissä ajoin ennen tota deadlinea. Ja jos nyt ottaa esimerkiksi vaikka ton blogin kirjoittamisen, tai se voi olla tiedote tai lausunto tai joku muukin, niin itse mä pyrin niin kuin toimimaan silleen tässä, mikä helpottaa tätä on, että kun mä oon sopinut, että okei, tämmöinen homma tehdään, niin vaikka mulle ei nyt just sinä päivänä olisikaan mahdollista käyttää aikaa siihen, niin mä katson kalenterista heti, että okei, mä tiedän, että tämän työtehtävän tekemiseen siihen menee suurin piirtein vaikka 4 tuntia. Niin mä varaan 2 tuntia siitä niin pian kuin mahdollista sen tekemiseen. Sitten mä unohdan sen deadlinein alkuperäisen, että jos se oli vaikka toukokuun loppuun mennessä piti tehdä, niin sitten mä laitan sen mun työlistalle, että sen pitää olla 24. päivä toukokuuta valmiina. Ja sitten ennen sitä mä ajoitan myöskin sen toisen parin tunnin session, jos se on nyt vaikka tämmöinen blogikirjoitus, niin sen tekemiselle. Ja näin tavallaan mä oon viikon etuajassa siinä, ja se on kalenteroitu mulle. Ja sitten jos tulee kaikkea muuta sinne tekemistä, niin mä pystyn siirtämään niitä kalenterimerkintöjä tai tavallaan miettimään ja priorisoimaan, että pystynkö mä tekemään. Ja kaiken lisäksi mulla on vielä se viikon pelivara siellä, että kun jos tapahtuukin jotain, että mä oon sitten sairaana tai tulee joku vielä tärkeämpi tai lapsi on kipeä tai muuta, niin tavallaan muutama päivä siinä on sitten vielä joustonvaraa ja siltikin mä oon etuajassa. Ja tämä luo niinku ihan mahtavaa semmoista hallinnan tunnetta ja tavallaan onnistumista, kun pystyy tekemään asioita suunnitellusti. Mutta kuten sanottu, niin osalle sopii ja osalle sitten taas se deadline on semmoinen positiivinen paine, että asiat tekee viime tipassa, mutta siinä kyllä sitten on aika riski, että myöhästyy.
Ja vielä tähän, että asioita, miten niitä voisit priorisoida ja luokitella, niin tämähän on tämä klassinen nelikenttäjako, mitä voi miettiä, että on niitä tärkeitä kiireellisiä asioita, jotka pitää tosiaan tehdä heti. Ne on semmoisia, että lapsi sairastuu tai joku työpaikalla on joku semmoinen kriisi tai muu tilanne, että se vaan on nyt pakko tehdä. Mutta kaikkihan ei voi olla koko ajan tärkeitä ja kiireellisiä. Et on tosi paljon niitä tärkeitä ei-kiireellisiä asioita, joita meidän kannattaisi erityisesti tehdä, kun me kuitenkin tehdään helposti niitä ei-tärkeitä kiireellisiä asioita. Että ei niitä ei-kiireellisiä tärkeitä asioitahan tyypillisesti on ne semmoiset niin kuin pitkän tähtäimen kehityssuunnitelmat ja strategian toimeenpanot toimintasuunnitelman toimeenpanot ja tämän tyyppiset asiat. Ja sitten niitä ei-tärkeitä kiireellisiä on helposti ne vaikka sähköpostit tai sosiaalisen median viestit tai muut. Ja sitten meillä on tietysti tämä luokka ei-kiireellinen, ei-tärkeä, joita ei nyt kannattaisi tehdä ollenkaan, vaan ne delegoituu sinne enemmänkin ehkä roskakoriin, mutta niitäkin me sitten paljon tehdään, joita on ehkä vaikkapa uutisvirran seuraaminen tai sosiaalisen median kanava tai jotain muita asioita, jotka voi jossain tilanteessa olla ihan mukavia ja palauttavia, mutta harvoin kuitenkaan niin kuin, työtehtävien tai elämän kannalta kauhean olennaisia. No sitten neljäs ehkä tämmöinen peruspointti vielä, niin kannattaa pitää huolta itsestä. Ja tämä on niinku kans niin itsestään selvää kuin voi olla, mutta silti me feilataan usein nämä, että silloin kun meillä on tiukka paikka, niin silloinhan me jätetään helposti se lounas väliin, tingitään siitä, me ei ehditä mukaan sinne kuntoilemaan tai liikkumaan. Pahimmillaan me tehdään töitä siellä sitten yön pikkutunneilla ja nipistetään niistä yöunista ja eikä varsinkaan sitten vietetä ystävien tai läheisten kanssa aikaa. Ja silloin kun tilanne on kaikkein vaativin, niin juuri silloin pitäisi näistä pitää kaikkein eniten huolta. Mä tuossa tapasin hiljattain yhden semmoisen ison yrityksen toimitusjohtajan, jolla oli edessä YT-neuvottelut, eli tavallaan niin kuin aika raskas periodi, joka päätyy sitten irtisanomisiin ja muihin, ja hän tavallaan niin kuin valmistautui siihen juurikin tällä tavalla, että hän alkoi harrastamaan enemmän liikuntaa ja tavallaan niin kuin kasvattamaan tämmöistä reserviä silloin, kun se niin kuin tilanne on kaikkein tiukin. Et tyypillisesti, ja se on niin kuin musta ilahduttava tulokulma, koska useimmiten me toimitaan just päinvastoin, että me aletaan tinkimään näistä, kun tilanne on kaikkein vaikein siellä töissä, kun just silloin pitäisi erityisesti varata vähintään se tunnin lounastauko, kun on oikein paljon työtehtäviä. Ja sitten on tietenkin nämä kaikki muut tämmöiset positiivisen psykologian keinot käytössä, että pitää muistaa sitten ajatella positiivisesti ja nauraa enemmän ja olla kiitollinen ja tavallaan muistuttaa jotenkin itteensä siitä, että se menestyminen ei ole sitä, että saa mitä haluaa, vaan se on enemmän sitä, että haluaa sitä, mitä saa, eli kiitollisuutta siitä, mitä elämä kulloinkin vastaan tuo. Ja sitten viidentenä tämmöisenä perusjuttuna vielä, niin se, että muistaisi, että kiirehtiminen lopulta aika kiireiseksi tekee, että sitten kun on tosi kiire, niin kannattaa ehkä istua alas vaan ja odotella, että se menee ohi, että meillä on helposti jotenkin semmoinen kulttuuri, jossa kysellään kuulumisia, että no moi, mitä sulle kuuluu, ja vastaus on, että no on kiire, tai suorastaan se kysymys oikeastaan semmoinen, että hei, sulla on varmaan tosi kiireiksi, niin, ja sitten vastataan, että joo, on, ja sitten se luo semmoista niin kuin hössötyksen kulttuuria ehkä enemmän, kun sitten mä sanoisin, että aika tiukoissakin tilanteissa niin kannattaa ensin vähän istahtaa alas, hengähtää ja analysoida sitä tilannetta ja sitten vasta ryhtyy toimiin. Mutta sehän on kauhean inhimillistä, että me puhutaan tämmöisestä, että on kiire, koska sillä me halutaan tuoda esille sitä, että me ollaan merkityksellisiä ja tärkeitä ja
meidän olemassaolollamme on joku tarkoitus. Mutta kyllä silti musta on ihan mahtavaa, kun joku aina kysyy, että moi Leo, mitä sulle kuuluu ja onko ollut kiireitä viime aikoina, niin sitten mä sanon, että ei ole, että ei ole yhtään kiireettä, että tänäänkin on aikaa huimat 24 tuntia, niin ainakin siitä saa sitten vähän naurua tai hyviä keskusteluita. Ja toki joissain organisaatioissahan on, kun tämä kielenkäyttö on nykyään aika tämmöistä niin kuin arvovälitteistä ja sitä paljon mietitään, että on niin kuin sukupuolineutraalia kielenkäyttöä ja niin edelleen, mikä on siis tosi hyvä juttu, niin sitten myöskin voi olla tämmöistä, niin kuin, että ei siinä kielenkäytössä niin kuin pyritään välttämään vaikka tämmöisen niin kuin kiireen tuomista, että saa sitten esimerkiksi 5 euron sakot, jos sanoo sanan kiire jossain organisaatioissa. Mut hyvä, hei, nyt mä oon hirveästi paasannut. Olisiko siellä chatissa noussut mitään kysymyksiä, mitä voisi nostaa esille? Tai muuten, onko nyt tässä kohtaa jotain? No, Anniina, tuosta aiemmasta jo heti siinä alkuvaiheessa, kun siellä esittäydyttiin, niin siellä oli yksi ainakin tämmöinen epäonnistumiseen suhde. Ja nyt kun tässä on just paljon tätä, että jos nyt sinua kuunneltuaan tulee tunne, että voi ei, mä epäonnistun, mä just puhun tuosta kiireestä ja en varsinkaan istahda, kun se on päällä, niin mitä sanoisit tähän epäonnistumisen tunteeseen suhteessa tähän ajanhallintaan? No se on, siinä on niin kuin haastava se on, mutta että jos sitä tälleen positiivisesti katsoo, niin se on just mahtava tavallaan tilanne, koska niissä epäonnistumisissa on ne oppimisen mahdollisuudet ja paikat, että tavallaan tunnistaa sitä. Että jotenkin niin kuin sen hyväksyminen, että me eletään kuitenkin semmoisessa kokeilukulttuurissa tietyllä tavalla, että asioita kannattaa kokeilla, sitten ne ei aina onnistu eikä mene ihan putkeen 99-100 epäonnistuu, mutta sitten aina yksi joku tarttuu matkaa ja yksi juttu niin kuin lähtee vetämään. Että kyllä mä semmoista niin kuin sinnikkyyttä ehkä siinä peräänkuuluttaisin, että meillä on tapana, niin kuin, että suorastaan, niin kuin, että me epäonnistutaan jo siinä ajattelussa sen suhteen, että kun joku ehdottaa, että tehdään asioita jollain toisella tavalla, niin sitten jengi on, niin kuin, että ei, come on, että niin kuin, eihän tähän epäonnistuu jo, vaikka edes ehitty yrittää, kun niin kuin, täytyisi olla semmoista vähän sitten, ainakin itsellä, mulla on vaikka menossa tänä vuonna semmoinen, että mä kokeilen joka kuukausi 30 päivän ajan jotain itselle uutta asiaa. Se on niin kuin, että olisi semmoista niin kuin uteliaisuutta siihen omaan arkeen. Ja kaikillahan sitä ei ole eikä ole tilaa niin kuin siihen että vois olla tämmöinen mahdollisuus. Mutta että nyt mulla on vaikka toukokuussa menossa semmoinen kokeilu, että mä kirjoitan joka päivä päiväkirjaa. Että mä oon huomannut, että mä kuuntelen ja luen paljon enemmän ja kirjoitan vähemmän, niin sitten mä ajattelin, että ei, että mä haluan välillä vähän kirjoitella, niin sitten mä kirjoitan joka päivä päiväkirjaa iltaisin nyt tällä hetkellä. Mutta ehkä, anteeksi, nyt tuli jo pitkä vastaus, mutta toi on niinku vaikea tematiikka, että siitä pitäisi pystyä jotenkin ammentamaan, silloin kun se on niinku kevyttä epäonnistumista, että se ei ole semmoista niinku luhistavaa niinku koko elämän musertavaa, että niinku, se on sitten ihan toisella lailla ja tavallaan toiset lääkkeet toimii, mutta että kyllä siinä semmoiset niinku tietyt positiivisen psykologian kikat voi toimia tuohon epäonnistumisten käsittelyyn. Oliko siellä jotain muita? Tosi hyvää pohdinta. Siellä on paljon tosi hyviä, tuossa oli ihania tämmöisiä loppukommentteja myös siitä, että miten saa tehtyä sen, minkä saa, ja sitten ei ole enää kiire. Mutta sitten just tästä liikunnastakin puhuttiin, mitä se jo vähän kommentoit. Ja sitten yksi, mikä nostasin, niin on tämä moninaisuus ja silppumaisuus. Miten se suhteutuu nyt sitten ihmisten arjessa tähän ajanhallintaan? No se on tosi olennainen, koska sitten nyt koko ajan jotenkin tuntuu, että maailma menee niin kuin pirstaleisemmaksi ja sitä silppua on enemmän ja eri suunnista, eri kanavista tulee asioita, niin siinä korostuu siis ne itsensä johtamisen taidot. Eli tavallaan se on raadollistakin, että tässä maailman ajassa niin kuin pärjää tietenkin, he pääsee niin kuin helpommalla ne ihmiset, joilla on tavallaan niin kuin kykyä ottaa sitä niin kuin itsestä enemmän niskasta kiinni ja tavallaan niin kuin hallita sitä vaikeaa
tilannetta. Että, mutta lohdutuksen sana on se, että oli missä tilanteessa tahansa, niin aina on niin kuin mahdollisuus jotain pieniä askeleita kuitenkin ottaa ja edetä siinä, että se on ehkä tässä se ainoa konsti. Ja sitten tietenkin meillä on aloja ja semmoisia, niin kuin, että voi olla toki myöskin semmoinen, jos on niin etuoikeutettu, että ei tarvitse mitään itsensä johtamista ja ajanhallintaa ylipäätään, että sekin toki voi olla mahdollista joissain hommissa. Ja sitten seuraavaksi tämmöinen niin kuin nopea kolmen askeleen malli asioiden hallintaa, ja tämähän on tavallaan niin kuin yhtä simppeliä ja itsestäänselvä kuin kaikki aikaisemmatkin tässä näin, eli se ykkönen on se, että asiat kannattaa kirjoittaa aina heti ylös ja muistiin. Silloin niin kuin tavallaan vapauttaa sen oman mielensä olemaan läsnä juuri siinä hetkessä, missä on. Sitten, jotta niistä muistiinpanoista on hyötyä, niin ne kannattaa työstää jossain kohtaa päivää. Esimerkiksi sitten niin kuin työlistalle tai kalenteriin tai johonkin muuhun delegoida tai mitä ne milloinkin on. Ja sitten kolmanneksi, että tavallaan niistä työlistoista, kalentereista on hyötyä, niin sitten pitää olla sitä suunnitelmallisuutta, eli seuraavan päivän pläniä ja seuraavan viikon suunnitelmaa, ja ehkä sitten joillain on koko vuoden tavoitteita ja niin edelleen. Mutta mä käyn lyhyesti nämä vielä läpi, eli tavallaan tämä asioiden kirjoittaminen ylös. Mä käytän itse tämmöistä Evernote-sovellusta, sähköistä sovellusta, ja sen niin kuin ylivoimaisuus piilee siinä, että mä pääsen jokaiselta päätelaitteelta, tai siis puhelimelta tai tietokoneelta, niin tekemään niitä muistiinpanoja siihen, ja mä löydän ne miltä laitteelta tahansa, ja siellä on ne sähköiset hakutoiminnot, eli mä löydän niin kuin vaikka kaikki jotain tiettyä järjestöä koskevat muistiinpanot, niin muutamassa sekunnissa. Et monethan preferoi sitä tietysti, että on semmoinen perinteinen kynäpaperi, ja tavallaan sitä käden aivon yhteistyötä, se auttaa niin kuin muistamaan asioita usein paremmin, mutta mä oon itse päätynyt sähköisiin muistiinpanoihin sen takia, että miten ne löytää ja miten nopeasti ne on aina mukana. Kaikki sun niin kuin viimeisen 10 vuoden ajalta olevat, ihan kaikki muistiinpanot on aina sun mukana, niin on tavallaan tosi ylivertaiseksi tekee tämän. Ja se, että miksi niitä muistiinpanoja kannattaa kirjoittaa mahdollisimman paljon, niin on tietysti ihan ilmeiset syyt, että asiat jää paremmin mieleen. Siis vaikka mulla saattaa usein käydä niin, että juoksulenkillä, niin jossain 3 kilsan kohdalla mulle tulee mieleen joku uusi ajatus, että hei, että näinhän tämä juttu kannattaisi tehdä, tai muistuu vaan mieleen, että ai niin joo, että sen mä voisin kanssa tehdä. Ja mä oon ihan varma, kun se on niin briljantti ajatus, että tämän mä muistan niin kuin ehdottomasti, mutta tosiasiallisesti 7 kilsan kohdalla sit enää mulla ei ole aavistustakaan, että mulla oli jotain ajatuksia ylipäätään aikaisemmin, joten mitä mä teen, niin kun mulla on se älylaite tai puhelin mukana siinä juoksulenkillä, niin kyllä mä kirjoitan sen niin kuin siinä samassa muutamalla sanalla ylös. Tai nykyään, kun on näitä kuulokkeita ja mäkin kuuntelen äänikirjoja, niin mä pystyn suoraan sanelemaan vaikka pyöräillessä niitä muistiinpanoja ylös, että kun tulee mieleen, tai sitten tarvittaessa pysähdyn ja kirjoitan heti. Ja silloin se niin kuin mieli on vapaa vastaanottamaan myös uusia ajatuksia ja voi olla läsnä siinä tilanteessa. No sitten se toinen pointti oli, että tekeminen sinne työlistalle, ja mulla on käytössä tämmöinen Todoist-niminen sovellus ylipäätään, joka on aika hyvä, ja sillä pystyy monia projekteja ja aliprojekteja hallinnoimaan, mutta sitten mikä ikinä se työlista nyt kullakin on, että se voi olla se ruutuvihko tai se voi olla joku postit-lappukokoelma tai sitten se voi olla notepadi tai mikä kullakin. Ja noita sovelluksia on ihan pilvin pimein. Mutta olennaista on, että kun sulla on niitä muistiinpanoja, niin sitten siirretään se tekeminen sinne työlistalle. Ja tavallaan mulla ne keskeiset on, että realistinen aikataulutus, sen ajan varaaminen myös niiden tehtävien tekijän kalenterista. Sitten mä oon luokitellut niitä elämän eri osa-alueita sinne. Mä oon laittanut myös työlistalle tämmöisiä niin kuin tavoitteita, uuden vuoden lupauksia, vaikkapa sitten semmoisia, että esimerkiksi syö enemmän hedelmiä, niin sitten se tarkoittaa, että mun työlistalla on, että joka päivä syö vähintään 2 hedelmää, niin silloin niistä tulee
totta paljon enemmän kuin se, että et hei, mä vaan uutena vuotena lupaan, että syöpäs nyt terveellisemmin tai jotain muuta. Sitten tämmöiset päivittäiset rutiinit, vaikka seuraavan päivän suunnitelma tai joku muu, niin nekin mulla on siellä työlistalla. Ja myös sitten tämmöiset, että jos mä muille delegoin jotain tehtäviä, niin useinhan ne itse unohtaa eikä niitä tuu sitten seuranneeksi, niin ne mä myös laitan tämmöiselle waiting-listalle sinne, että mä voin sitten hyvissä ajoin niitä aina myöskin kysellä ja niistä tavallaan kuulla tilannetietoa, jos tarpeen on. Sitten se kolmas olennainen pointti oli, että se suunnitelmallisuus, ja tosiaan mä oon kokenut ehkä kaikkein olennaisimmaksi ihan sen seuraavan päivän, että sitten on tietysti se seuraavan viikon, kuukauden, vuoden, mulla on kalenterissa niin tavallaan joka päivä semmoinen tunnin tämmöinen hallinto, slotti, joka pitää sisällään siis vaikka sen seuraavan päivän suunnitelman. Ja sitten mä kirjoitan sen seuraavan päivän suunnitelman silleen, että mä katson niitä muistiinpanoja, mä katson mun kalenteria, sitten mä katson sitä työlistaa, että mitäs täällä onkaan. Ja sitten mä aikataulutan sen sillä tavalla, että kello 5-6 herätys ja aamutoimet, kello 6-7 juoksulenkki, kello 7-8 vaikka päivän tärkein asia A ja niin edelleen. Että tavallaan mulle se isoin innovaatio on ollut tossa, että meillä helposti on siinä seuraavan päivän työsuunnitelma, että me kirjoitetaan vaan asioita ja se on semmoinen toivotaan lista äkkiä, että siellä on niinku 10 tai 20 asiaa, jota yritetään saada, ja sitten tosiasiallisesti se koko päivä kuluukin jossain kokousputkessa ollessa tai jotain muuta. Niin kun laittaa ne kellonajat sinne mukaan, että missä ajan hetkessä tekee mitäkin, niin siitä tulee paljon realistisempia, ja myöskin silloin käy se, että kun asiathan aina matkan varrella muuttuu, eli tulee jotain uusia asioita, tulee tärkeämpiä asioita, niin silloin samalla sekunnilla sä näet sen vaihtoehtoiskustannuksen, eli jos sä nyt siirrytkin tekemään jotain toista asiaa, niin mikä asia jää tekemättä. Silloin sä oot niinku vahvoilla myös semmoisessa neuvottelutilanteessa, että jos vaikka pomo tulee sanomaan, että hei Leo, että nyt sun täytyy kirjoittaa äkkiä tämmönen niinku teksti tai tehdä tämmönen taustaselvitys jotain varten, niin sitten mä voin katsoa mun niinku sitä päivittäistä suunnitelmaa ja sanoa, että joo, että okei, jos mä teen ton, niin sitten tämmönen jää tekemättä. Tai mä näen vaikka, että kun mä aikataulutan myös sitä vapaa-aikaa vahvasti, että jos mä nyt otan vielä yhden ylimääräisen kokouksen tuohon illalle tai vaikka sitten sitoudun tekemään jotain muuta, niin sitten se on pois esimerkiksi siitä, että mä oon lasten kanssa tai puolison kanssa tai se on pois jostain sitten vaikka siitä päivittäisestä kuntoilusta tai mitä milloinkin. Et joka päivä varaa niin kuitenkin aikaa siihen suunnitteluun ja sitten mulla on myös joka viikko semmoinen tunnin-kahden tunnin slotti varattu kalenteriin, jossa mä käyn läpi sitä seuraavaa viikkoa, eli mä orientoidun siihen, että mitäs kaikkea sieltä onkaan tuloillaan ja pitääkö tehdä jotain valmisteluita ja miltä se sitten tilanne näyttää. Ja tossahan se olennainen kysymys on, että aikatauluttaako ihan kaiken elämästään, joka voi tuntua aika ahdistavaltakin, vai sitten vaan esimerkiksi sen työn osuuden tai jonkun muun osuuden. Ja itse kun on tämmöisessä intohimotyössä ja sitten myöskin kaikki niinkö vaikka kuntapolitiikka ja sitten nämä työtehtävät ja vapaaehtoistehtävät, mitä paljon tekee, niin ne iloisesti menee kaikki sekaisin, niin mä oon lopulta päätynyt siihen, että mä aikataulutan kaiken mun tekemisen ja juuri siitä syys myös mukaan lukien sen, että milloin lasten kanssa tai puolison kanssa vietetään laatuaikaa, koska sitten mä oon huomannut, että ei ikinä olisi semmoisia aikoja, jos ei niitä aikatauluttaisi ja sitä kautta tulisi priorisoitua. No hei, tuliko tässä kohtaa näistä jotain, jos tähän taas ihan hetkeksi pysähtyy, niin onko siellä tullut mitään kysyttävää tai kommentteja lisää? No selvästi monet asiat kolahtaa varmasti vastauksiin myös sen suhteen, että täällä esimerkiksi mietittiin, että miten vapaaehtoisille näitä asioita voi soveltaa, niin aika varmaan suoraan
suoraan tuosta saa ajatuksia eteenpäin jaettavaksi. Eli sitten jos lähtee siihen, että miten sitä päivää rytmittää, ja tavallaan tässä ne siirtymät on aina ihan tosi olennaisia hetkiä, että kun koko päivää ei voi vetää täysillä eikä olla niinkö hirveät intensiteettiä, niin kiinnittäisi huomiota sit edes näihin tiettyihin niinkö siirtymähetkiin siinä päivällä, jotka on siis aamu, sitten lounas, sitten se töiden lopetus ja nukkumaan meno. Että näitä oikeastaan niin kuin 4 tämmöistä keskeistä. Ja tässä on niin kuin 10 vinkkiä aamuun, että se niin kuin, ehkä vähän on niin kuin pasee tämmöinen niin kuin todella aikaisin herääminen, että näille yritysjohtajille, jotka herää 4 suorittamaan triatloneita, niin niillähän nyt nauretaan ja tavallaan se on vähän niin kuin huono juttu. Mutta siinä niin kuin aikaisin herääminen semmoisessa kontekstissa ehkä, että olisi niin kuin ylhäällä niin kuin ennen kuin se päivä vyöryy päälle, niin se on se olennainen. Et mä oon huomannut ainakin, että jos aamulla herää niin kuin silleen myöhään, että lapset on jo niin kuin siinä repimässä hihoista ja sitten on kiire päivähoitoon tai kouluun saattamisessa tai tavallaan sä joudut rientää äkkiä johonkin aamu ensimmäiseen kokoukseen, niin on vähän semmoinen niin kuin pölmähtynyt ja sekopäinen olo siitä, että just se hallinnan tunne jää siitä pois, mutta sitten kun sä heräät niin kuin aikaisin, ehdit tehdä niitä tärkeimpiä juttuja, keskittyä, miettiä, niin on ihan toisenlaiset lähdöt siihen päivään tavallaan, kun ei ole jotenkin semmoinen ahdistunut ja kiireinen olo. Että silloin kun herää aikaisin, sit ehtii myös sitä niin kuin ehkä meditoida tai muuten puhdistaa vähän mieltä, ehkä käydä vähän kuntoilemassa riippuen siitä omasta elämäntilanteesta. Sitten tosiaan niin kuin, samoin kuin joka vuosi mä kysyn, että mitä jos tämä olisi elämäni viimeinen vuosi, niin sitten joskus voi kysyä, ehkä nyt elämä ei kannata elää niin kuin viimeistä päivää, koska sitten se kuluttaisi nopeasti loppuun, tai sitten olisi tosiaan se viimeinen päivä, mutta mua vaikka auttaa se, että joskus niin kuin asioiden tämmöisessä suhteuttamisessa, että aamulla sitten kun sä kiskot niitä kurahousuja sille huutavalle lapselle niin tavallaan tekee just on itsekin raivostumassa ja sanomassa jotain tosi tylyä tai muuta, niin yrittäisi niin kuin pysähtyä siihen hetkeen ja miettiä, että hei, että mitä jos tämä olisi niin kuin viimeinen kerta, kun mä näen tämän mun lapsen, niin mikä tämä mun suhtautumistapa olisi tähän tilanteeseen, ja tavallaan sehän olisi silloin rakkaus ja läsnäolo ja kaikki semmoiset ehkä hyvät asiat, jolloin tavallaan tulee ihan toisenlaista läsnäoloa siihen tekemiseen. Sittenhän hyviä tämmöisiä tavallaan niin kuin kikkoja on aina kaikki motivoivat tekstit tai musiikit tai kirjat, joita kannattaa tehdä. Sitten kannattaa myös orientoitua aamuisin vähän siihen päivän suunnitelmaan. Kannattaa niin kuin tehdä ne yleensä vaikeimmat asiat ensimmäiseksi, että sitten kun on päässyt sen herätyksen jälkeen käyntiin, niin ihmiskeho on kuitenkin semmoinen, että se vaatii sitä lepoa ja on kaikkein niin kuin parhaimmillaan usein aamuisin, joten sitten ne, tai silloin kun siis aamu, jotkut voi herätä tietysti kovin myöhäänkin ja se on ihan ok, mutta sanotaanko levättyään on usein parhaimmillaan, niin sinne kannattaa aikatauluttaa niitä kaikkein vaativampia ja tärkeimpiä ja vaikeimpia tehtäviä. Ja sitten kaikkia näitä muita niin kuin kiitollisuuspäivän kirjanpitoa ja semmoisia, niin nämäkin voi olla tosi hyviä lähtöjä siihen aamuun. Ja tässä on vaikka mun just tämän hetken aamurutiinit, että mitä mä teen, kun mä herään ekana. Mulla on ihan ekana se, että mä jotenkin niin kuin käyn mielessä läpi, niin kuin teen mielikuvaharjoituksia. Se on urheilijoilla, se on kauhean niin kuin tuttu, että sitä tavallaan suoritusta niin kuin mielikuvaharjoitellaan ja silloin todistetusti aika vahvaakin näyttöä sitten, niin mä yritän sitten, kun en tietenkään ole urheilija, mutta tavallaan niin kuin sitä päivän tulevaa hommaa, niin mä käyn mielessä läpi ja mitä mä teen. Sitten mä kuuntelen tosi paljon, niin kuin, tai kuuntelen heti aamulla äänikirjaa, teen niitä venytyksiä. Sitten mulla on tällä hetkellä menossa semmoinen rutiini, että mä tuolla Duolingolla teen aina muutaman minuutin, harjoittelen espanjan kieltä tai sitten ruotsia, joka on vähän ruosteessa, niin kuin monilla meistä.
Sitten mä luen paperikirjaa myöskin aina, että mulla on aamuisin aina semmoinen 15 minuuttia, että mä luen niin kuin ihan fyysistä paperikirjaa, että pääsisi näistä sähköisistäkin vimpaimista eroon. Teen sen lihaskuntotreenin, sitten onnittelen syntymäpäiväsankareita ja sitten harrastan jotain liikuntaa. Et tässä on tavallaan mun tämmöinen, niin kuin, tämä on ehkä semmoinen niin kuin tunnin aamurutiini, joka itsellä on, ja tämä kyllä antaa niin kuin tosi hyvät lähdöt päivään. Ja sitten kannattaa tietenkin rakentaa se oman näköiseksi ja semmoiseksi, mitä itse haluaa, ne omat rutiinit, mutta että tunnistaa mitä on. No sitten iltapäivä on niin kuin seuraavaksi se seuraava siirtymä, ja itsellä mulla on kalenterissa joka niin kuin päivä kello 12-13 varattu se lounasaika, että se on niin kuin tärkeä tavallaan ravitsemuksen näkökulmasta. Ja nyt mä oon ottanut siis, kun on ollut tämä korona- ja etätyöaika, niin toimistolla ei oikein pystynyt noita päivätorkkuja, tai se jotenkin tuntui hankalalta, niin nyt mä oon siis, mulla oli semmoinen kokeilu tuossa juurikin tammikuussa, kun se nyt oli, että mä kokeilin, että miltä tuntuisi, että jos mä joka niin kuin iltapäivä aina vetäisin tuommoiset 10-15 minuutin päivätorkut, ja nyt se on jäänyt kyllä mulle semmoiseksi tavaksi ja rutiiniksi, ja se kyllä piristää ihan mahtavasti sitä iltapäivää, ja ehkä tämä etätyöaika ja korona just erityisesti mahdollistaa, kun itse teen kotoa käsin näitä hommia usein. Kokoukset, että aamupäivisin kannattaa siis niin kuin kiinnittää huomiota, että silloin tekee niitä keskittymistä vaativia kirjoitustöitä tai jotain muuta vastaavaa. Iltapäivään sitten ajoittaa kokoukset ja myöskin tämmöiset someaktiviteetit, viestinnät tai uutiset ja sähköpostien läpikäynti. Eli tavallaan iltapäivää kohti niin kuin se tilanne hajoaa ja pirstaloituu niin, ja on niin kuin vähemmän enää sitä keskittymiskykyä, niin silloin saa mennäkin enemmän tämmöiseksi pirstaleisemmaksi se niin kuin tekeminen. Ja tässä on niin kuin oma tsekkilista taas, sit kun mennään siihen työpäivän niin kuin viimeisiin minuutteihin, kun aletaan lopettamaan sitä työpäivää, niin se on sitten se kolmas siirtymä. Ja tässä on, niin kuin, että itse tykkään siitä, että pistää sen sähköpostin niin kuin inboxin nollaksi, eli tulee käsiteltyä ne kaikki viestit, mitä siellä on, joko arkistoituu, tuhottuu tai sitten siirrettyy työlistalle. Ja samoin se niin kuin semmoinen työpöydän siivous tai niin kuin nykypäivänä työpöytiä sinällään ole, että se on sitten ehkä se tietokoneen desktopin siivous, että ei siinä ole niitä kauheita ryöppyä tiedostoja, vaan tavallaan se on silleen, itse tykkään, että rauhoittaa tavallaan myöskin sen niin kuin tietokoneen työtilan, muistiinpanojen läpikäynti, kalenterin läpikäynti, työlista, seuraava päivä, sitten mä pidän työaikakirjanpitoa, tai ylipäätään työaikakirjanpito on ehkä huono sana, vaan mä pidän aikakirjanpitoa kaikesta mun tekemisestä ja seuraan sitä, koska sit se auttaa myöskin niin kuin siinä suunnittelussa, että tietää, miten paljon eri asioiden tekemiseen menee, ja sitten voi vilkaista niitä somekanaviakin siellä lopuksi. Ja niin tärkeää on se, että nyt mä oon yrittänyt myös tehdä, että mä kirjoitan sen päiväkirjan lisäksi myöskin tämmöisiä niin kuin, tavallaan sitä päivän analysointia muutamalla ihan ranskalaiselle viivalle. Tämä on niin kuin ihan tämmöisiä, nämä kaikki on niin kuin tämmöisiä muutaman minuutin niin kuin maksimissaan juttuja, että nopeasti vaan, että hei, oliko tässä päivässä jotain, mikä onnistui tai mitä mä opin näistä epäonnistumisista, ja sitten niin kuin erityisen tärkeä on näin etätyöaikana se, että tekee nämä siirtymät jotenkin. Mä oon kokenut ainakin, että helposti jää vellomaan siihen jotenkin työn ja semmoisen niin kuin vapaan rajamaille, eikä tiedä, että onko tässä nyt lopettanut työt vai ei, niin sitten semmoinen esimerkiksi, että menee ulos käveleen tai juoksemaan tai mitä nyt kukakin tykkää tekemään, että tekee siinä jonkun tämmöisen siirtymärutiinin, niin se kyllä auttaa sitten siihen. Ja sitten vielä viimeisenä neljäntenä tämä ennen nukkumaanmeno, niin se on tärkeä rauhoittaa. Me kaikki just tiedetään, että sinne loppuiltaan ei kannattaisi kauheasti sitä ruutuaikaa enää laittaa, eikä myöskään voi harrastaa kevyttä liikuntaa, mutta ei kovaa treeniä ja eikä intensiivisiä niin kuin kokouksia tai asioita, vaan enemmän se on semmoista laskeutumista, voi olla niin kuin viettää, jos on semmoisessa tilanteessa, elämäntilanteessa, niin niiden läheisten kanssa jotenkin laittaa asioita seuraavaa päivää varten valmiiksi, eli sehän on sitten niitä vaatteiden valitsemisia ja mahdollisen repun pakkausta tai
tiedostojen järjestämistä tai mitä milloinkin. Ja tavallaan niin kuin, jälleen kerran vahva suositus semmoiselle oppimiselle, että ehkä toi lue tai kuuntele kirjoja voi muuttaa myös semmoiseen, että voi lukea jotain kiinnostavia artikkeleitakin tai sitten vaikka kuunnella podcasteja tai miksei sitten joskus tosiaan niitä sarjoja tai elokuviakin katsella, mutta useimmiten ne ehkä sitten se seuraava tuotantokausi sieltä Netflixistä, niin se on niitä ei-tärkeitä, ei-kiireellisiä asioita, joihin kannattaa ehkä usein suhtautua silleen aika varkaana ja kriittisesti, että saisi mieluummin nukuttua kuin vaan toljotettua sarjoja. Hei, sitten mulla olisi tuossa teille seuraavaksi tämä tehtävä, mutta onko tässä kohtaa niin tullut mitään kysyttävää tai kommentteja, että nyt olisi hyvä hetki, koska tämä alkaa kääntyä loppusuoralle meidän yhteinen sessio. Pystyykö multitaskausta treenaamaan ja sitä myöten sen tehokkuutta? Tai onko sääntönä se, että pitäisi keskittyä vain yhteen tiettyyn tehtävään? Jos tekee liikaa asioita päällekkäin, niin seuraako burnout? Tällainen. No ei, joo, hyvä. Ei siis välttämättä seuraa burnoutti, mutta kyllähän se on niinkö kova kuormitustilanne, jossa niin kuin olet tilanteessa, jossa sä, niin kuin, lapset vaatii ruokaa, sä osallistut kahteen kokoukseen samaan aikaan ja sitten vielä niin kuin, yrität vaikka jotain pesukonetta täyttää siinä tai jotain muuta vastaavaa. Et ne on niin kuin, vaativia tilanteita, että kyllä niin kuin, tehot tulee siitä, että keskittyy siihen juuri yhteen asiaan, mutta varmaan sitä pystyy treenaamaan ja tavallaan meillä on erilaisia tilanteita, että mulla on paljon semmoisia kokouksia, jossa mä oon vähän semmoinen, niin kuin, voisiko sanoa koristekukkanen, että mun täytyy niin kuin, vaan olla läsnä siinä, niin silloin ne on oivia, että mä vaikka hoidan ne pyöräillessä tai juoksulenkillä tai kävellen tai muuten, että tavallaan tai teen kotitöitä tai jotain muuta vastaavaa. Ja sitten on kokouksia, jossa täytyy olla ihan 100-prosenttisesti läsnä, vaikka se ei olisi edes tämmöinen, että tässähän mä joudun tietenkin tai saan olla täysin läsnä, että ei tässä paljon tule sometettua tai niinkö, juostua tai muuta kuin teille on puhumassa, mutta ne on niinkö erilaisia. Että kyllä se multitaskaus välillä toimii ja sitä pystyy kyllä niin kuin varmasti parantamaan. Mulla nousee myös nyt kysymys, että mitkä mä tiedän, että on puhututtanut meidän järjestöjä. Mitä voi niin kuin olettaa, minkälaista tukea tähän itsensä johtamiseen niin esimieheltä tulisi saada ja missä tätä ylipäätään voi oppia? Joo. Hei, tosi hyvä. Siis tämähän on haastavaa, että mehän eletään semmoisessa johtamiskulttuurin murroksessa ja muutoksessa, jossa on siirrytty tämmöisestä niin kuin management-johtamisesta niin kuin leadershipiin ja siitä edelleen niin kuin palvelevaan johtamiseen, mutta nyt se palveleva johtaminenkin, siitä on tullut ehkä enemmän tämmöistä, että niin kuin autonomista tai niin kuin, että odotetaan, että työntekijät on itseohjautuvia ja tavallaan, että sen johtajan rooli on oikeastaan jo vetäytyy täysin syrjään. Ja se tekee tietysti sen, että meille on syntynyt kaipuu siitä myöskin, että joku tulisi ehkä joskus sanomaan, että tee näin ja näin, ettei kaikesta niin kuin olisi itse vastuussa. Ja tavallaan, jotta ne pomot ei menisi liikaa siihen niin kuin semmoiseen sitten, että kyllä ne työntekijät, varsinkin asiantuntijatyössä, mitä tekin varmasti teette, että kyllä ne niin kuin itse tietää parhaiten ja osaa, niin sitä tukea saa siltä johtajalta vaan silleen, että muistaa kysyä ja keskustella ja pyytää. Että kyllä, ja tässäkin mä sysään nyt sitten vähän niin kuin teidän itsenne harteille sitä, että totta kai hyvä pomo osaa aistia sitä tilannetta ja tuntee niin kuin omat työntekijänsä ja silleen pystyy niin kuin soveltamaan, että eri ihmiset tarvitsee eri lailla tukea ja se on varsinkin tosi haastavaa näin etäaikana, kun sitten ei samalla lailla tietenkään olla läsnä ja tunnisteta, että missä elämäntilanteessa kukakin menee, jolloin korostuu se, että sen työntekijän itse täytyisi muistaa niin kuin kertoa myöskin, että jos on jotain muita kuormitustekijöitä, jotka nyt niin kuin tavallaan häiritsee sitä tekemistä tai jos on jotain, että kaipaisi sitä tukea ja apua ja ohjeistusta. Ja tätähän oppii niin kuin tekemällä käytännössä ja kokeilemalla, että se on se juttu.
Meillä on täältä olla täällä kuulijoiden joukossa yksi järjestön toimija, joka hienosti teki tämmöisen vuosikellon, johon hän avasi hallitukselle, joka varsinkin esi niin kuin miestehtävissä tai esihenkilötehtävissä on haaste edessä, että he ei ihan tiedä, että koska heidän pitäisi auttaa ja tehdä, niin hän teki vuosikellon, johon hän kirjoitti niin kuin ne kohdat, missä erityisesti niin kuin olisi mukava, kun joku kommentoisi ja kertoisi kysymyksiään. Ihan loistava esimerkki, kyllä. Toi on tosi hyvä esimerkki ja tapa siitä, miten voi saada tukea kyllä siihen. Hei, sit mä pistän teidät nyt tässä kohtaa tekemään tämmöisen tehtävän. Ja mä oon itse niin innoissaan näistä mun omista 30 päivän kokeiluista, että niin mä ajattelin, että tekin voisitte ehkä vähän samanlailla tehdä. Ja nyt mä toivoisin, että otetaan tosi vähän tähän aikaa, eli semmoinen, niin kuin teillä on 3 minuuttia aikaa. Et asioihin menee niin kauan, kun niille varataan aikaa. Ja 3 minuuttia, niin kirjoittakaa 12 asiaa tai niin monta asiaa, kun nyt ehditte, mitä teillä on tullut mieleen, joita te haluatte kokeilla seuraavan 30 päivän aikana. Ja sitten valkatkaa niistä yksi asia, jota te oikeasti myös kokeilette, vaikka nyt sitten toukokuun ajan vähintäänkin. Ja se olisi hyvä, jos se olisi niin kuin mahdollisimman semmoinen konkreettinen, jota joka päivä tekee. Että ei vaan semmoinen, että hei, syön enemmän hedelmiä, vaan semmoinen, että syön joka päivä 2 hedelmää tyyppinen. Tai tuossa on noita jotain muita esimerkkejä, että vaikka jos et lukee sähköpostit vain kerran päivässä tai on etuajassa kokouksessa ja niin edelleen. Mutta tämä niin, ja teidän ei tarvitse tätä nyt julkistaa eikä muuten, että tämä on teille ihan henkilökohtaiseen käyttöön, ja niin kuin arvaatte varmaan, niin tostahan te saatte koko vuoden ajaksi sitten tämmöisen toimintasuunnitelman itsensä johtamiseen, että minkälaista ehkä 12 asiaa te voisitte kokeilla. Ja 3 min saa aikaa, ja nyt alkaa aika, eli hiljennytään tämän äärelle hetkeksi. No niin, näin se aika ripeästi menee, mutta mä uskon, että monet teistä on ehtinyt aika paljonkin jo kirjoittaa, ja kuten huomaatte, niin 3 minuutissa ehtii vaikka tarvittaessa tehdä tämmöisen henkilökohtaisen kehittämissuunnitelman itselle koko vuodeksi. Tuossa tuli hyvä kysymys tuonne chattiin vielä, että jos on näin hyvin suunniteltua päivärytmiin, niin alkaako se stressata, jos ne suunnitelmat muuttuu. Ja tässä on ehkä se yksi avainkysymys, että nimenomaan käy päinvastoin, tai mulle käy, sanotaanko näin, että mä puhun niin kuin omasta kokemuksesta käsin. Eli kun mä oon suunnitellut ne päivät, ja sitten mun työ ja tämä arki on semmoista, että asiat todellakin muuttuu ja ne suunnitelmat muuttuu ja prioriteetit menee jatkuvasti uusiksi. Ja aina tulee jotain niin kuin erilaisia uusia, joko tärkeimpiä tai vähemmän tärkeimpiä asioita. Niin se pointti on siinä juuri, että kun sä oot suunnitellut sen päivän, että sä tiedät, että mitä sä ajattelet minäkin ajan hetkenä tehdä, niin tietää heti sen tavallaan, että mikä jää tekemättä, jos nyt hyppää johonkin toiseen asiaan, ja silloin sen voi saman tien aikatauluttaa, että okei, että nyt tulikin tälle iltapäivälle yksi tärkeä kokous, että se ottaa tunnin tuosta mun kalenterista. No, mä olin silloin ajatellut käydä läpi nämä sähköpostini. No, itse asiassa sitten mä voin siirtää sähköpostien läpikäymisen vaikka iltaan. No, jos mä siirrän sen sinne, niin sitten se on pois mun lasten kanssa vietetystä ajasta. Ja sitten mä voin tehdä sitä niin kuin punnintaa, että oliko tämä niin tärkeä kokous, että kannattaa jättää väliin joko sähköpostit tai vaikka sitten se laatuaika lasten kanssa. Että tavallaan se suunnitelmallisuus auttaa juurikin niihin niin kuin muuttuneisiin tilanteisiin. Sittenhän se tulee ahdistavaksi tietysti, jos tavallaan yrittää härkäpäisesti pitää kiinni niistä suunnitelmista aina. Mutta nyt sitten oikeastaan vielä tähän loppuun, ennen kuin aletaan lopettelemaan, niin mä vielä kerron teille, että miten sitten tämmöisen onnistumisen reseptin, että miten hoidatte tämän itsensä johtamisen onnistuneesti kotiin, niin tämä oikeastaan yhtä itsestään selvää ja yksinkertaista kuin kaikki
kaikki aikaisemmatkin. Eli lopulta sitä tietoa, taitoa, osaamista, niin sitä pitää vähän olla, mutta sitä tarvii niin kuin aika vähän sitten kuitenkin. Että tavallaan osaako käyttää jotain sovelluksia tai tietääkö teoriassa nyt joku, että mikä tekee hyvää missäkin tilanteessa. Niin kyllä me niin kuin tiedetään tämä kohtalaisen hyvin jo, jotka on tämän ruudun äärellä tässä nyt tällä hetkellä. Sen sijaan enemmän tarvitaan sitä motivaatiota, eli halua ja innostusta, sitä, että me oikeasti niin kuin halutaan kehittää ja muuttaa niitä asioita ja työskentelemisen tapoja. Mutta sitten kaikkein eniten, mitä sieltä kaivataan, niin on sitä häpeämätöntä toimintaa ja tekemistä, sitä, että me uskalletaan yrittää. Se aiheuttaa sen, että me ajaudutaan sinne epämukavuusalueelle ja joudutaan kokemaan sitten niitä epämiellyttäviä tunteita, mutta nehän on juuri niitä avaimia oppimiseen, että kun sitten yrittää ja epäonnistuu, niin silloin myöskin oppii uusia asioita. Ja lopulta ainoat ihmiset, jotka ei koskaan epäonnistu, on niitä, jotka ei myöskään yritä mitään. Ja tässä on kuva mun 5-vuotiaasta lapsesta, joka tuolloin, kun oli 5 vuotta, niin yrittää elämänsä ensimmäistä kertaa tässä kuvassa syödä lusikalla sosetta, kun on tottunut enemmänkin rintaruokintaan tohon asti. Ja kuten kuvasta näkyy, niin eihän se nyt ihan suoraan suuhun tämä homma mee, vaan aika sotkusta on. Ja nyt niin kuin mitä tavallaan meitä vanhempiahan tämä ehkä sitten naurattaa tai ahistaa ihan miten näkökulmasta riippuen, mutta mitä toi lapsen tulokulma tuohon on, niin hän yrittää tietysti uudestaan ja harjoittelee ja oppii siitä ja tänä päivänä, kun lapsella ei ole mitään tähän liittyviä fyysisiä tai muita rajoitteita, niin totta kai hän osaa syödä lusikalla ja haarukalla ilman mitään infernaalista sotkua. Mutta miten meille aikuisille käy, kun joku ehdottaa jotain uutta tapaa tehdä asioita, että hei, mitäs jos niin siirryttäisikin toisenlaiseen tekemisen malliin, niin usein jo ennen sitä yrittämistä meillä saattaa tippua ne hanskat tiskiin, että ei, että ihan mahdotonta, ei tule onnistuun. Tätä yritettiin jo 5 vuotta sitten, eikä se silloinkaan toiminut. Ja tavallaan mä ehkä peräänkuulutan teiltäkin myös tässä itsensä johtamisessa semmoista kokeilun halua ja rohkeutta epäonnistuu, että asiat ei aina sitten mene nappiin, mutta kun kokeilee tarpeeksi paljon, niin kyllä sieltä alkaa niitä onnistumisiakin sitten lopulta tulemaan, koska ainoa asia, mitä meidän pitää pelätä, on lopulta se pelko itse, että se lamaannuttaa kaiken toiminnan ja lopulta niin kuin tiedetään, niin eihän rohkeutta ole se, etteikö me pelättäisi, vaan rohkeutta on tietysti se, että me kyetään toimimaan tästä pelosta huolimatta. Kiitoksia oikein paljon.